10, 9, 5, 4, 3, 2, 1 ja mennään 140. Oikein eri 8. Vasen miinus kirraa vähän 6. Oikein M 9. Nyppy oikein plus 8, 1. Vasen tiukka pyöree pitkä, lopussa aukee 9. Nyppy 3, lyhyt vasen eri pidä. Heti oikein M pitkä 100. Oikee täys yli 120. Oikee helppo 5. Vasen plus pitkä 301. Oikee täys yli tarkka 3. Jarru vasen K-nypyltä. Ja 121 yli. Oikein M kirraa nypyltä ja heittää 4. Vasen täys yli 120. Vasen tiukka ylös. Ei toista, vasen tiukka ylös 4. Oikein eri. Ja vasen täys 3. Oikein nopea pidä 2. Vasen tiukka 401 yli. Jarru oikein nopee 7. Vasen täys yli 3. Oikein täys 161. Oikein miinus 130. Jarru oikein tiukka risteys. Ja 301. Oikein eri yli 201. Vasen plus yli 5. Nyppy jatkuu, vasen plus pitkä 5. Oikein helppo 6. Oikein plus 7. Vasen plus pitkä 171. Nyppy täys 501. Ja oikein tiukka risteys älä 8. Vase helppo 91. Vase eri yli. Jatkuu vasen K yli 301. Oikein täys 120. Vasen täys 7. Jarru nyppy oikein plus tarkka 2. Vasen M 6. Oikein M pirun pitkä kirraa aukee helppo. Ja lyhyt vasen täys. Eli lyhyt vasen täys 161. Oikee plus 9. Vasen miinus pitkä loiva alko kirraa lopussa. Ja oikee plus pitkä 4. Nyppy vasen laita jatkuu oikee eri. Ja vasen helppo pitkä 4. Vasen täys 8. Nyppy jatkuu vasen plus 5. Oikee miinus pidä 2. Vasen eri jatkuu vasen helppo 141. Oikee tiukka ja vasen plus yli 5.
pikkunippi täys, 6, oikein nopee, 7. Pikkunyppi jatkuu, vasen helppo, 4, vasen M, 9-1, vasen M pitkä, jatkuu, pikkunyppy, ja oikein eri kirraa, miinus, pidä, heti vasen M, 120, nyppy täys, 130, vasen tiukka risteys. Ja 301. Pitkä nyppy keskeltä täys, 500. Mikä nyt tuli? En tiedä. Rötä. No. Ja jarru sillalta oikee K. Eli jarru sillalta oikee K. 120. Oikein nopee hämää kirraa lopussa. 601. Ja vasen plus. Jatkuu nyppy keskeltä täys. 220. Ajuakahan moottori. Joo, vasen täys. 301. Se on ihme, jos kestää. Nyppy jatkuu, vasen miinus pitkä. 171. Nyppy 5, vasen miinus pidä. Heti oikee plus lopussa yli. Kirraa nypyltä. Jatkuu oikee eri pitkä. 9. Vasen täys ja oikee eri, 400. Pikkunyppy täys, 100. Jarru, vasen miinus. 230. Oikee eri, pirun pitkä, aukee lopussa. 7. Oikee eri, 120, oikee täys, 250, jarru, vasen M-somppu, ja oikee eri, ja 100, lyhyt oikee miinus, 9, jarru, vasen tiukka risteys. 4. Oikee ja vasen täys, 8. Vasen helppo, 7. Jarru, vasen taka, älä. 401. Oikee miinus, 7. Lyhyt oikee miinus, somppu pidä, heti vasen plus. 250. Vasen K, 401. Eli vasen K ja 401. Oikee eri, lopussa yli, 5. Oikee eri, somppu pidä ja lyhyt vasen täys, 160. Pikkunyppy täys, 7. Vasen plus, lopussa yli, pitkä, 120. Oikee eri, lopussa yli, tarkka kirraa nypyltä, miinus, 120. Oikein nopee keskeltä yli loiva alku. 4. Vasen K. Kirraa M. Jatkuu vasen plus.
161. Oikee täys, jatkuu nyppy keskeltä täys, 100, vasen tiukka risteys, älä. Ja 200. Oikee plus, 150. Oikee eri, 150. Vasen miinus, loiva alku yli. Jatkuu pikkunyppy, heti oikein miinus, pitkä loiva alku. Ja 201 yli. Vasen täys 9, jarru oikein nopee. 5. Ja vasen K, 7. Oikein täys 301. Oikee eri pitkä pidä, 8, jarru oikein nopee, 7, vasen eri pitkä lopussa yli, 91, oikee eri 6, oikee miinus, kirraa M, pidä 2, vasen K aukee, kirraa nopee. Jatkuu, vasen täys, 4, oikee täys 8, vasen helppo pitkä lopussa yli, 160, oikee K, 140,